Ei maallikko saata nyt ymmärtää, mitä merkitsee ahtaaminen. Se merkitsee nälkää ja kurjuutta, solmuruoskaa ja orjuutta. Se on ruumas ja riehuva raskautus, maasakissa ankara aherrus. Raaka hommaa tuo totta tosiaan, ja kausiluontoista kaikki on vaan. Ei maallikko saattaiskaan ymmärtää noita metkuja työnantajain. Ne toi jätkäkin komeasti ahtaa ja pomoahtausteknikko on. Sosiaalista arvoa uutta on tää, vaan tiliin ei paistakaan kaunissa. Onpa saavutus tuo totta tosiaan, uusi arvostus leivästä käy. Ei maallikko saata se ymmärtää, mitä merkitsee teknistyminen. Se merkitsee nälkää ja kurjuutta, kone korvaa pikantturan pään. Se on tekniikan voittoa ihmisestä ja sen synnytti järjetön kilpailu. Mikä saavutus uus totta tosiaan, mene kouluun tai maantielle käy.